Onko herkku? Raapa tänne! Tu katso! Mikä sulla on siinä? Ai aiko herkkuluu! Onko? Onko herkkujen herkkua? Onko herkkua? No niin. Leikki käynyt sen luun kanssa, saatana. Operaatio vessan siirtoa. Tai jotain. Joo. Pitää tästä taas pikkutalon ahdasta. Perkele. Täällä on ahdasta pyöritellä, saatana. Selvin päin. Selvin päin. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Yöt lähtee vissiin viemään saatana vessaa sinne mettälammikolle. Minä en lähde vittu pelottaa etukäteen, että pysyykö se kauhassa ja muuten. Nostan vaan pirää korkeintaan, tai pirää, kun yritän ottaa kyytiin tohon. Rampuli siinä. Tällästä. Ei laslostu enää mihkään! Nyt kun täällä on muuten lämmin täällä hytissä. Eiks tää taas puoltimme päällä rikki? En tiedä. Tällästä! Pitäskään noit piikkiä vähän levittää. Aha. Saadaan toi pömpeli kyyt tohon. Rukkipiikeille. Näin. Ilman kun morsian, missä se morsian viipyy. Rampo lähde mihkialla. Koiruksien kanssa täällä on 3 koiraa nyt niin kimpassa. Yöt lähti viemään vessaa sinne suolammikon. Laslo ja nyt ajelle tuo mettäs vittu. Muutenkin hirvittää ei jaksa. Ei oo mun vastuulla jos kippaa saata. Koneet sun muut, ei mitään. Mennä tän! Rampo, tule! Tänne näin. Pojat. No niin. Mennä. Mikä siinä on? Oi, onko herkku? onko herkku niin? Lähteeks ton Rampo perään, saatana? Sä voi sen tehdä, kun sä oot saanut lenkki. Oho. Ei mitään. Huh. Kaljaa koneeseen. Osallistu Wilfan kilpailuun ja kutsu Facebook-ystäväsi kahvipäivä.fi. Wilfan kilpailuun ja morsian. Näin. Otetaan tuolta yhden. Paremman kahvin puolesta. Otetaan tuolta yhden. Suomen TV-ensiillassa tänään 9:00. Denzel Washington ja Mark Wahlberg toimintakomediassa Two Guns. TV5. Otto päivystää ja niin. Siinä on WC-ihmiset. Jos et ole ikinä nähnyt tällaista hienoa vessa. Tää on lähes metsälammikolla. Saatana kun nokkosi tossa perkele. Joo, kannattaa ehkä jo vähän sitoa sit se kauhaa tää tohon vittu. Pääsä vahingos keikahtaa. Tää sit kaatuu koko raktori, mut se on toinen juttu. Kyllä se tästä. Kato! Kuka on tehnyt vokelimen? Jumala on ihan vokelimen. Kyllä. Tällaista puuhastelua. Saatana nokkosta on aika kivaa, tossa on nokkosia saatana.
Otto päivystää siinä. Niin, Ryttynen. Ai ai. Varokaata piuhaa, Ville, tätä sitten, ettei se ainakaan hajo enempää. Vähän roikkuu siihen malliin, että ollaan liian pitkä kehty tuo vitun piuha, kun mikä tehdään. Ei kun tämähän on irti, saatana. Ilman, ui vittu. Vetää lautaa länään. Ilman, kun se roikkuu, kun se on, kato, tämähän on irrallinen. Vittu, se ei lähde siitä mihkään. Hei, seuraa tätä, että tajuta näitä. Se heiluu kauhan mukana, niin se ei siitä mihkään. Ville, seuraa näitä nyt sitten, että... Käytä tuota etukuormaa, ettei nuo hajoo nuo vitut letkut. Tää on irrallinen näköjään. Vittu on kädet etisoosissa, saatana.